oon Annika, 23-vuotias maatalousyrittäjä Sastavalan Keikyästä. Tervetuloa Peevon tilalle. Mä päädyin maatilayrittäjäksi sillä lailla, että mä oon tullut tänne harjoitteluun ja sitten jäin tänne töihin, kun valmistuin eläintenhoitajaksi ja sitten tila oli myynnissä ja muutaman mutkan kautta sitten ostin tän. Ja tilanpidon aloitukseen oli tarjolla nuoren viljelijän aloitustuki ja sitten korkotukilaina. Meidän tilalla asuu Suomen alkuperäisrotuista suomenvuohta. Vuohenmaito on niin kuin päätuote. Noin puolet maidosta jalostetaan itse kutujuustoksia, rikottajuustoksia, salaattijuustoja, jogurtti on muun muassa meillä. Ja lisäksi meillä on sellainen kosmetiikkavalikoima, sellaisia vuohenmaitovoiteita ja sampoota. Ja pihattoa laajennettiin tuossa vuodenvaihteessa ja samalla uusittiin ruokintapöytä sellaiseksi, että saadaan jaettua koneella rehu. Ja sitten samalla tuli pituutta vähän sille ruokintapöydälle, niin on eläimille sitten enemmän syömäpaikkoja. Ja tuilla on ollut iso merkitys, että ei niitä ilman kyllä olisi mahdollista tehdä näin isoja investointeja. Tukea tälle investoinnille saatiin ELY-keskuksen kautta EU:n maaseuturahoituksesta.